Jari-Sarja on nimi ja opetan täällä AV-viestintään liittyviä aineita. Kyseessä on tämmöinen ammattitutkinto ja lähinnä se ammattitutkinto on verkkoviestinnän osaamisalalta ja se on tämmöistä näyttöön valmistavaa koulutusta. Eli ammattiin ei valmistuta käymällä näitä opintoja, vaan me valmistamme sitä näyttöä varten, jotta sitä näytöstä selvittäisiin ja sillä tavalla saadaan se ammattitutkinto. Tärkeää näissä opinnoissa ei ole se, että mitä kursseja olet suorittanut, vaan tärkeää on se, mitä sä osaat. Kaikkihan voivat hakea, mutta se katsotaan eduksi ja vaatimuksena on, että olisi työelämästä kokemusta tai sitten muuten harrastuneisuutta tältä alalta. Ja lähinnä sitä alaa on katsottu aika laajasti, että se ei välttämättä tarkoita, että olisi pelkästään siinä verkkoviestinnän osaamisalalta. Että verkkoviestinnän ammattilaiseksi voi tulla niin monta kautta. Joo, opiskelumuodot menee sillä tavalla, että lähiopetusta järjestetään täällä Otavan opistossa. Se on niin kuin ainut paikka lähiopetukselle, mutta sitten pyritään siihen, että jokainen opetus menee sitten myöskin tämmöisen Connect Pro-ohjelman kautta sitten myöskin verkkoon, eli se mitä opettaja puhuu, tekee ja näyttää ruudullaan, niin jaetaan sitä kautta verkkoon. Ja sitten tietysti perinteisesti meillä on ollut myöskin perinteisesti on ollut myöskin tämä verkkoviestinnän kurssit sillä tavalla, että on tehty verkkomateriaalit verkkoon ja sinne on voinut tehdä näitä tehtäviä. Kustannukset menee sillä tavalla, että se lukukausi on 200 € ja siihen sisältyy myöskin näytöt siihen 200 €.